Sami Essa, Big Daddy Pale, Helsinki Cairo Connection, näin se menee. Yeah, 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 yeah. Yeah. Kansa kaikkialla oivaltavat nyt, että aika on täysi. Kerätään omat ja muidenkin voimavarat, veli. Aika on täysi, sillä kerma nousee pinnalle, samoin kuona. Ne huutaa Moskovassa muistomerkin luona, katukivet ilmaa, muiston penkit suojaks. TV-lähetys on sittenkin suora, taivaalta sataa kaaoksen siemeniä, missä ihmisarvo huhtoutuu viemäriin. Ja mä kuulen väkijoukot vieläkin lassakan padas, occupy all streets. Kullina, idu wahda, utalabna, haga wahda, irhal, irhal. ارحل ارحل كلنا ايد واحدة وطلبنا حاجة واحدة ارحل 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 Peace and love.